Heipä hei, se on minä tässä ensimmäisen pitkän videon parissa ja mä rakennan tässä videossa mun baseen, jota mä en oo vielä oikeastaan aloittanut. Ja tää on muuten mun kavereitten base, kun tää on niitten servu. Tääkö tekemässä? Tää Mase on aika hauska. Maseeko siis Peari, sori. En oo saanut vielä Masea. Se olisi ihan kiva. Kun mä en tiedä miksi toi mun hiiren ääni ei katua, vaikka mulla on siinä kaikki jutut sille laitettuna, että sen pitäisi kadota. Minkähän verran tilaa mä tarvitsen? No mä annan nämä puttista edestä. Ja tuopuu. Näin. Minkähän kokoinen tila sille siis riittäisi? Miksihän mulla ei muuten parempaa ruokaa kuin vesimellonen? Mä teen sellaisen vähän erilaisen paseen, mitä mä yleensä teen. Se ei oo kauhean iso pase, mutta... Ja tää tuosta tulee mun ensimmäinen video, niin tää ei oo niin pitkä. Mulla ei kyllä lasia ikkunoihin. Pitääpä varmaan käydä hakemassa lasia. Tää vähän näyttää muuten mansionin blokeilta. Tää Dark Case, tää ei kyllä riitä. Siinä on kyllä pieni mitkä. No.
Miksi mä en ottanut samalla noita laseja mukaan? No. Oho, se kyllä tehnyt sitä. Mä saan finishattua vasta sitten, kun mä saan haettua hiekkaa. Eikö niin, tähän tuli sisään. Tääpäs nyt tehdä vaikka akasia oven. Sopiiko se tähän? No eipä se nyt niin kummoselta näytä. Sitten... Oho, tosta alhaalta tulee kyllä aika... No se onkin onneksi vaan varasto. En mä vieläkään ottanut tätä Dark Oakia tarpeeksi. Ei se varmaan haittaa. Käyn vähän kestävissä, kun tarvii. Samalla reissulla mä kyllä laittaa sitä lasiakin. Oho. Ei mulla oo tätä vieläkään tarpeeksi. Ei mitään. Ei se haittaa. Mä en oo mikään pro-rakentaja. Mistä portaista mä tekisin tästä ylös portaat? Voisiko vaikka
Akasia olla hyvä. En tiedä. Himme Phantomit. On ne hermot niin. Oh, miten sen huipää? Mä kuolen kohta. No. Hä? Mähän oikeesti kuolen näille Phantomeille. Mä en oo hetken pelannut Minecraftia silleen kunnolla. Niin, tässä saattaa vähän näkyä. Onks mulla tuolla mitään? En mä kyllä ehkä Enchanted Golden Applea ajatellut syödä. Et mä saan vaan HP täyteen. Tuolla on sulannut lasit ja tuolla on sulannut. Sitten niistä pitää tehdä lasipaneeleja. Ei täällä ole lisää Phantomeja. Täällä päin oli ehkä toinen kylä, niin mä käyn sieltä heinäpaalit. Et mä saan... Hei, tossa on lehmiä kylläkin, niin mä voisin ottaa niistä ruokaa. Tai yks Phantomi seuras mua? Toinenkin, kolmaskin, äkkiä. Ouch. Ja sit mentiin. Mä en oo oikein opetellut tätä Spear PvPtä, mutta Masessa mä oon ihan ok. Oho, mähän saan paljon pihiviä. Mitäs mä lakkasin pois? Varmaan nuo ja nuo. En mä usko, että mä tarvin diirettiä tässä rakentelussa. Hetkinen. Mä kyllä... Ei, kun kyllä mä tarvin oviakin. Moi, Jumpi. Onkohan mulla... Ei mulla kyllä ostonäyttäri. Oho! Musta tuntuu, että toi skeleton ei ehkä oo mun kaveri, joka asuu täällä. 2 skeletonia. Oho. Mihin mä sen crafting table? Se on mun inventorissa. Nyt mä laitan nää portaat. No spideri. No niin. Tää on kyllä vähän outoja yhdistelmiä. Akasiaa ja... Mä oon nyt laittanut tuon... Akasiaa ja Dark Oak. Eipä tää nyt silti siellä hassummalta näytä. Mä tän tähän päätyy vielä ikkunan. Ei ku... En mä tän tohon parvekki. Moi Jumpi, mistä sä tänne tuli? Eli mä tarvin taas yhden oven lisää. Noin. Mä voisin tehdä kyllä tollaset ja sitten tollas. Ei. Joo, toihan näyttää ihan hyvältä. Kyllä mä teen tähän ikkunan. Kyllä tää Dark Oak. Mä teen vähän rivarisen katon. Ei, vielä vähän. Näin.
Sitten mennään tekemään toi. Seuraavaksi toi terassi. Terassi, vai mikä se on? Toi kuitenkin. Parveke, just se. Vielä yksi. Tästä he voivat tehdä yhtä stairs. Eli tuon päälle vois laittaa. Vai laitanko mitään? En mä ehkä nyt laita mitään. Ai niin, jo katto. Tähän. Siis tää ei oo se lopullinen katto. Eipä riittänyt Dark Oak vieläkään. Tuliko teille yllätyksenä? Mulle ei. Oho, noi lytrahan menee kohta rikki. Vielä vähän pitää käydä ei eihän tohon oo pakko tehdä Dark Oakista kattoa tonne sisäpuolelle. Mä tässä Dark Oaks läveistä, niin ei ne mene niin paljon puuta. Mut mä teen tosta akasiasta tähän katoon. No, en mä nyt kattoo tee siitä, mutta laittakaa vielä nimiehdotuksia chattiin tuolla mun miekalla. Mä katon sieltä sitten eniten siis eniten likejä saanut kommentti on mun miekan nimi. Tästä varmaan kuuluu kiva ääni sitä mun hiirestä teille. Sitten riittääköhän 40 cobblestone stairsia katon tekemiseen. Ei noin päin, vaan noin päin. Tää on aika hidasta, mutta no. Ei tää kyllä tuu riittämään tää. Ei taas. Tää cobblestone. Miksi mä en muista ikinä, että se pitää laittaa tonne alemmas? Miksi tää puu ei oo vielä kadonnut tästä? Taas siis tän lehen. Mä oon käynyt aika paljon trial chambereja, mutta mä en oo saanut vieläkään sieltä sitä masea. Joka kyllä vähän ärsyttää. Noin. Sitten tohon tulee toi. Ja tohon. Ja sitten nämä vielä. Ei kun ihan tuohon sitten tarvitse laittaa tuota, kun siihen tarvitsee se cobblestoneista. Ei kun se näyttää aika tyhmälle, jos on tän näköinen. Joten tehdään se akasia stairseistä. Mä tarvin näitä kyllä aika paljon. Stäkkikään ei varmaan tuu riittämään. Mutta tän jälkeen mä kyllä käyn hakkaa sitä cobblestonea. Tää näyttää ainakin vähän värikkäämmältä, vaikka toi Dark Oak. Jättiinkö mä itelle yhtään varten? No, vois ehkä laittaa tollasen tähän. Kun tää ei oo mikään parhain talo, mitä mä oon tehnyt. Mutta joo, cobblestoneja vielä vähän lisää. Ja tää video varmaan loppuu kohta, kun mä oon saanut ton talon valmiiksi.
ensi videon tulee ainakin se, että mä sisustan ton talon ja niin. Ellei mä tee sitä off camera. Riittäisikö nää komprestonit? Ehkä. Ei ne riitä, tietääkseni. Ei ku, mistä sitä tietää? Kohtahan sen näkee. Teekö mä kaikista koplastomuista? Eipä nää riittänytkään. Kun mä ajattelin tehdä tuohon tällaiset noin niin, ja sen ei näytä niin hirviältä ulkoapäin. Oho! No käydään samalla hakea sitä koplastonia vielä vähän. Ei kun eihän mulla ilmissä tilaa. Nyt on. Mun pitää hankkia itselle Unbreaking kyläläinen, koska tää on ihan hirveetä, kun pitää käydä korjaa toi Elytra aina liian nopeasti. Ei siis nopeasti, kun liian usein. Olisiko se sana, mitä mä tarkoitan? Onks mulla ei oo akasia kyllä tuo. Pitää käydä hakkaamassa vähän. Oho. Laittakaa sit. Mä näytän tämän vielä kohta tämän vasen, kun tää on valmis. Niin sitten voitte laittaa kommentteihin, jos haluatte, niin mielipiteen. Nää. Mä varmaan tein sille, että mä hankin tohon noita eläimiä. Tänne teen jonkun pienen farmin. Ja tänne hankin jotain muita eläimiä. Ja tää talo näyttää... Toi on kyllä vähän huono. Mistähän mä saisin tuota Dark Oakia sille, että se ei haittaa. Ai niin, mulla on täällä näitä kavereita. Hei, tuoltahan voi varastaa. Kukaan ei huomaa mitään, jos mä vähän varastan noita. Tai varastan yhden tällaisen. Mutta mun mielestä tää talo on ihan siisti. Onhan toi tollanen paljon parempi. Mutta juu, eiköhän siinä olisi ensimmäinen jakso kautta video tästä Minecraft-maailmasta. Juu, hei hei!